Onko rullaus vaarallista ja milloin se on vaarallista? 4 tilannetta, missä ei saisi rullata. Olet ehkä kuullut tämmöisen, että rullaus voi paksuunnuttaa kalvot. Toiset sanoo, että rullauksesta ei ole mitään hyötyä. Toiset tietää, miten se toimii ja miten siitä on hyötyä. Mutta sitten on aina tämä kysymys, että no, mikä on sitten ne haittapuolet. Niin ensimmäinen haittapuoli on se, että jos rullaa liikaa. Eli sama, jos sä kävisit joka päivä hieronnassa, ja sä et tekisi aktiivista työtä, sä et niinku treenaisi muuten, niin ne ei kehittyisi ne lihakset. Jos sä rullaat liikaa, vaikka se olisi kevyttä, niin silloin vaan tulee niinku flekmaattisuutta. Eli silloin se ei suosittanut vaarallista, mutta pitkällä tähtäimellä se on vaarallista, että suuri lihaksissa ei ole niinku aktivointireaktioita. Ja sitten jos mennään vielä toinen asia, että rullataan liian kovaa, niin siinä voi hetikin aiheuttaa ongelmia, että jos painaa jotain paikkoja, mitkä ei niin kuin pysty ottaa vastaan sitä määrää painetta, mitä yritetään. Toiset ajattelee, että mitä enemmän sattuu, niin sen parempi, niin se on ihan väärin. Silloin se on vaarallista, ja jos yhdistää vielä nämä, että rullaa liian kovaa ja liian usein, niin kyllä, sinne syntyy arpikudosta, ne kalvot voi ruveta menettämään sitä liukua, sinne voi syntyä fibriinisiltoja, ne voi käytännössä ruveta paksuuntumaan ja menettää sitä elastisuutta. Eli liikaa rullausta on liian vaarallista. Ihan sama kuin mitä tahansa liikaa on liikaa. Liian kovaa on liian vaarallista. Ihan sama kuin mitä tahansa liian kovaa, niin on vaarallista. No kolmas asia, että jos joku paikka on niin sanotusti rikki, eli se on joku selkeä häiriö kehossa, ei semmoinen, että se on nyt vähän jumissa tosta tai siellä on niin kuin kipeä piste, vaan jos on paha revähdys, jos on joku oikeasti niin kuin asento-ongelma, että siellä on mennyt jotain vähän niin kuin paikaltaankin tai muuta, niin silloin tarvitaan ammattilainen ensin. Ei lähdetä itse katselemaan semmoisia ensimmäitteeksi. Eli tämä on yksi kolmas, missä rullaus voi olla vaarallista, että jos sitä ihan väärässä paikkaa ruvetaan itse käyttämään. Ja neljäs juttu, niin kipeänä. Eli jos sulla on flunssa, jos sulla on niin kuin vähänkään kuumetta tai niin kuin tämmöinen tilanne, tai sitten jos sulla on joku, sulla voi olla allerginen reaktio tai jotain muuta, että keho on valmiiksi jo niin kovassa stressitilassa, niin silloin välttämättä ei kannata. Eli ihan arkijärki, kun ottaa mukaan, niin rullaus on äärimmäisen tehokasta ja se ei ole vaarallista, jos vaan muistaa nämä 4 asiaa ja käyttää sitä rullaa oikein. Jos sä haluat oppia kaikki rullaustekniikat ja faskia liikkuvuustekniikat, niin tsekkaa linkki tuosta alta ja tuu mun kanssa treenaamaan.